Vasemmistoliitolla on parhaillaan käynnissä kampanja hyvinvointipalveluiden tulevaisuudesta. Ja yksi itsestään selvä osa sitä kampanjaa on tietenkin koulutus ja osaaminen. Me näemme, että koulutus tulee olemaan yhä keskeisemmässä roolissa, erityisesti mitä tulee kahteen tulevaisuuden megatrendiin. Ensimmäinen on yhteiskunnallisen eriarvoistumisen kasvu, jota ehdottomasti haluamme torjua, ja näemme, että koulutus tulee olemaan yhä keskeisempi väline siinä tulevaisuudessa. Toinen tulevaisuuden megatrendi on työelämän muutos, työmarkkinoiden murros, joka edellyttää sitä, että meillä on sellainen koulutusjärjestelmä, joka mahdollistaa kaikille työurasta tai taustasta riippumatta mahdollisuuksia päivittää sitä omaa osaamistaan, hankkia uutta koulutusta missä vaiheessa tahansa omaa työuraa tai elämänvaihetta. Vasemmistoliiton koulutuspoliittinen visio pohjautuu siihen, että meillä on koulutusjärjestelmä, joka on maksuton ja saavutettava kaikille ihan siitä varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen asti. Se tarkoittaa sitä, että Suomessa on subjektiivinen päivähoito-oikeus, että meillä on maksuton varhaiskasvatus ja pienemmät ryhmäkoot, joka takaa varhaiskasvatuksen laadun. Että meillä on peruskoulu, joka tukee oppilaita heidän tarpeitaan vastaavasti, joka myöskin tasaa oppilaiden perhetaustasta johtuvia eroja. Että meillä on aidosti maksuton toinen aste ja laadukasta tutkimusta tekeviä korkeakouluja, johon myöskin kaikilla on mahdollisuus sitten hakea omasta perhetaustasta tai tulotasosta riippumatta. Meidän koulutuspoliittinen visio nojaa myöskin suomalaisen osaamistason nostoon. Meidän tavoitteena on, että puolet kaikista nuorista aikuisista suorittaa korkeakoulututkinnon, jonka lisäksi haluamme lisätä resursseja tutkimukseen ja tuotekehitykseen niin, että ne olisi vähintään 4% bruttokansantuotteesta. Näemme, että Suomi tulevaisuudessakin pärjää ainoastaan sillä, että meillä on laadukas ja maksuton koulujärjestelmä.